Moikka kaikki! Minä olen Lola. Ja mä oon jonkin aikaa miettinyt sille ujosti, että alkaisin tekemään pelivideoita. Enimmäkseen mä pelaan Star Stable Onlinea, Animal Crossingia, Pokemonia ja kaikkia tällaisia cozy-pelejä. Mutta ajattelin tästä tällaista SSO-painotteista kanavaa. Ja mä kertoisin itsestäni sen verran, että tää Lola Tundrabuff-tili on ollut mulla vuodesta 2017. Mä olen levelillä 25. Oikeassa elämässä mä oon 28-vuotias aikuispelaaja. Ja mä oon Royal Queens Clubin liideri. Yhdessä Dina Greyludin kanssa. Ja tää ensimmäinen video tulee vähän olemaan tämmönen höpöttely, hengailu, cozy, mikäli asia. Ja mä toivon, että sua kiinnostaisi vähän. En mä tiedä. Tää on vähän kiusallista nyt alkuun, koska mä en oo tosi pitkään aikaan kuvannut minkäännäköisiä pelivideoita. Joten lähdetään liikkeelle jo siitä, että voisin vähän koulutella tätä mun balloa. Jos sulla on kiinnostusta katsoa mun videoita, niin tilaa vaan mun kanava. Jos haluat. Ei ole mikään pakko. Kuka muu on muuten tykännyt näitä tuulikärpäsiä kerätä, koska mä välillä jään vaan niinku kuuntelen musiikkia ja chillaan näiden tuulikärpästen kanssa. Mä vaan keräilen niitä. Mä oon aika pitkällä tossa ensimmäisessä, mikä se polku nyt onkaan se hommeli. Jostain syystä mä tykkään eniten kouluttaa aina Silvussa. Mä en tiedä, mä oon jotenkin mieltynyt tähän paikkaan. Mutta esim. Pupurase ja myllyrase on mulle vähän sellaisia vähemmän mieleisiä raseja. Jonnet ei muista, kun toi pupurasekin oli sellainen, että niitä piti klikata jokaista jäänyt erikseen. Että ei mennyt ihan niin kuin nykyään, että se vaan juoksi niiden ylitte. Sitten Jonnet ei muista myöskään sitä, kun oli vielä aprillipäivät SSOssa ja sun hevonen muuttui autoksi. Niin se pupurase oli silloin aika brutaali, kun sä jyräsit ne puput sillä hevosautolla. Eli autolla. Kaikki ihmiset jotenkin sanoo, että SSO olisi muuttunut jotenkin huonompaan suuntaan. Ja mä tavallaan ymmärrän, koska nostalgia-arvo. Ja itse kun olen pelannut Star Sign Legacya jo vuonna 2002-2003, joskus silloin kun se tuli polluksista ekaa kertaa, niin mä ymmärrän sen nostalgia-arvon todella hyvin, koska SSOhan ei ole oikeastaan ollenkaan sama peli, mikä se on joskus ollut. Että minä en silleen tuomitsen niitä, jotka kokee sen silleen, että ei välttämättä halua samalla tavalla enää pelailla SSOta. Ja onhan niillä ihan eri henkilökuntakin vissiin nykyään, että ihan eri tekijätkin tällä pelillä. Kyllähän sen ymmärtää, että ei ole ihan samanlainen meininki enää. Mua kyllä oikeasti harmittaa se, että ei ole esim. Näitä pääsiäis- ja ystävänpäivä-eventtejä esimerkiksi. Mä rakastin sitä ystävänpäivää. Esim. Siellä ystävänpäivä-eventissähän oli ihan hirveästi tämmöistä vaaleanpunasta. Ja vaaleanpunainen ei ole minun lempiväri, ei missään nimessä. Ja siellä oli semmonen rase, mitä sä pystyt tekemään ystävien kanssa. Ja mulla on tosi lämpimiä muistoja etenkin siitä ystävänpäivätapahtumasta ja myös pääsiäisestä ja aprillipäivästä. Et ne oli todella hauskoja. SSOhan ei ole oikeasti ollenkaan sellainen samanlainen, mitä se muinoin oli. Et kulta-ajat on kyllä munkin mielestä ohi. Jos ajattelee silleen, niin onhan tässä pelissä nyt ihan törkeästi tekemistä vieläkin. Vaikka esim. Mulla on mä oon level 25 ja mä oon tehnyt kaikki tehtävät, mitä tähän asti on tullut, paitsi ne tulikärpäset. Niitä mä en oo tehnyt loppuun. Ja onhan mulla vielä tän ballun lisäksi 4 hevosta koulutettavana. Ja mulla on klubi. Tai meille on klubi, anteeksi Dina. Niin silloin etenkin kun pelataan yhdessä klubin kanssa Discord-puhelussa, niin kyllä siitä löytyy sisältöä ihan oikeesti ja mä nautin SSOn pelaamisesta edelleen. Mä ehkä on vähän ernu sen suhteen, koska mä oon kuullut etenkin TikTokissa, että tosi moni sanoo, että
ei tykkää SSOta enää pelata, koska se on niin erinäköinen. Ja tosi paljon sisältöä on poistunut ja mitä kaikkea, niin mä kuulun ehkä vähän sellaiseen tietynlaiseen optimismivähemmistöön, että mä tykkään pelata SSOta edelleen hyvin paljon. Ja kouluttaminenhan on mun suosikkipuuhaa, vaikka välillä tulee koulutuksessakin vähän semmonen, että ei jaksa, ei pysty. Mut kun ei ajattele sitä semmosena urakkana, vaan niinku asia kerrallaan, hevonen kerrallaan, rase kerrallaan. Ja kuuntelee vaikka musaa samalla, kun hupsista, avasin portin. Kuuntelee vaikka musaa samalla, kun kouluttelee tai juttelee kaverien kanssa, sekin on ihan mun lempparihommaa. Samalla kun mä koulutan, niin kyllä siitä saa aika paljon irti, jos vaan haluaa. Älkää vielä luovuttako, kuulkaas lapsukaiset. Tää on kyllä jotenkin... Mä yhdessä vaiheessa pidin aika paljon taukoa SSOn pelaamisesta, niin nämä jotkut uusimmat raset on mulle vähän silleen, että mitä pitää tehdä, minne pitää mennä. Mä en ole vielä oppinut näitä. Ja upsish! Noi champit on kaikista pahin tällä hetkellä, koska mähän en siis champannut varmaan 2 vuoteen. Ja ennen mä olin jopa aika hyvä champeissä. Mä tulin melkein aina joskus 5. tai 7. Et mun mittapulla se on oikeasti hyvä. Ne on niin erilaisia ne radat. Ei vanha jaksa eikä ymmärrä. Nykyään mä tuun champeissa, jos mä uskallan mennä champiin, niin mä menen sinne yleensä vaan expan takia. Ja toiseksi se, että mä opettelen niitä ratoja vasta, niin mä en ota niitä champejäkään enää, tiettäkö, silleen vakavasti. Ai niin muuten. Mä en oo käynyt kattoo noita kriolloja ollenkaan. Mennään kattoo niitä. Mä sanon vähän mun ensimielipiteeni niistä samalla sitten. Missä olet, Shout-Hoof? Anteeksi, missä on kriollot? Missä olet he? Ei täällä. Onko ne siellä, missä oli ne ponitkin? Täällähän ne on. Hopsta. Tossaks ne on? Joo, ei vitsi. Tämä on kaunis. Jotenkin musta tuntuu, että nämä on vähän pitkäselkäisiä, mutta ehkä se vähän kuuluukin näiden rakenteeseen oikeassakin elämässä. Ne kuuluu olla tämmöisiä mäyrikoiria. Tästä mä tykkään. Ihana. Jotenkin mä en ehkä ihan täysin syty näiden rakenteelle, mutta nämä värit on kivoja. Joko tää tai sitten tää. Jos mä ostaisin näistä, niin mä ostaisin jommankumman näistä. Tää on vähän näitä animaatioita. Joo. Ui, tää ravi on kiva, tuolla oikein reipas. Joo. Oliks nää mitään erikoisanimaatio, mä en muista. Passi. No tämähän on kiva. Onks millään hevosella ollut vielä passia? On itse asiassa vissiin Issikalla. Töltin lisäksi. Tai en tiedä, se oli sellainen liitopassi, mikä sillä Issikalla oli. Mut sekä ei ollut mikään erikoisanimaatio, vaan se oli ton toiseksi nopeamman laukan kohdalla. Nää tekee tän saman, minkä noi Quarterit tekee. Tai no ei samaa, koska tää pyörii toiseenkin suuntaan. Selvä. Voisin harkita jossain vaiheessa ostavanikin. Nythän mulla ei oo, siis mä en voi ostaa. Anteeksi, pylly auki. Niin mä en voi ostaa sitä. Mutta harkitsisin kyllä, jos olisi Star Queensia. Tää oli vähän tämmönen aloitteluhöpötys. Jos sua kiinnostaa katsella mun videota jatkossa, niin tilaa kanavaa. Ja ilmoita mulle, totta kai mä oon avoin palautteelle, että oliko tätä mielenkiintoista kahtella. Mutta ei mitään. Palaillaan ensi kerralla sitten. Kiva kun katsoit. Moikka!